saatana. Me vittu. Me vittu. Ei saatana. Vittu.
Haista paska. Vittu. Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarvitsis tohon sun satsuman paskaa niinku koskeen tämmöisellä äijän käsissä. Siinä voi kuule vähän tulla sen hittarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuota peltiä vähän silemään. Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ainakin persettä nyt. Painu vittuun saa. Jumalauta!